Noin. Kiitos, kun tulit. Kyllä mä tuun, kun pyydetään. Miten sä otat sen? Viiniä tai jotain? Ei, kiitos. Mä haluaisin pyytää anteeksi. Se uni Kristianista. Se taisi kuitenkin jäädä vähän häiritsemään. Tai siis jäikin. Niinkin paljon, että mä kysyn Kristianilta, että onko teillä jotain juttua. Just. Et sitten voinut kysyä multa. Mä olin tosi hölmö. Koko juttu on ihan hölmö. Te ootte Nellan lähimmät ihmiset. Mummoka, anteeksi. Saat anteeksi. Ainoa helposti. No, mäkin joskus ollut mustasukkainen. Ei se nyt ole niin vakavaa. Kiitos, kun ymmärrät. Suu kiinni ja suutele mua. Mitä te puhuitte äidin kanssa tuolla käytävällä? Meillä on Moosessa työvoimapulaan. Mä kysyin, että jos olisi voinut tuuraa. Ei mikään ihme, että teillä on työvoimapulaa, kun sä oot koko ajan täällä. Mä oon niin onnekas, kun mulla on sut. Sanot sanat. No mitä äiti vastasi? Pääseekö se tuuraamaan? Sillä oli jotain kiireitä. Niiden kiireiden nimi on varmaan Mikki Kaender. Äiti vaikuttaa tosi onnelliselta sen kanssa. Ja nehän on melkein yhtä älyttäviä kuin me.